Terveiset Kathmandusta Sky Climbers-tiimiltä. Tämä on meille toinen päivä täällä, eli eilen saavuttiin. Tämä oli ensimmäinen kokonainen päivä täällä. Ja täytyy sanoa, että vaikka meillä on yhteensä 4 päivää Kathmandussa, niin aika menee valtavalla vauhdilla ja enää 2 kokonaispäivää jäljellä. Mä olisin vähän kaivannut, että meillä olisi ollut pikkasen enemmän aikaa, että olisi ehtinyt vähän rentoutuukin. Ja nyt näyttää siltä, että aika tulee kuluu oikeastaan pelkästään valmisteluihin, varusteiden hankintaan. Ja tässä niin kuin aika tukkaputkella painetaan, mutta pääsee, saadaan kamat kaikki kasaan ja kaikki valmiiksi, että päästään sitten Everestiin niin, että varmasti jokainen pienikin tarvike on meillä mukana. Eli ensimmäinen päivä huhtikuuta torstaina me lennetään Luklaan, joka on tunnin lentomatkan päässä Kathmandusta 2800 metrin korkeudessa. Ja siitä alkaa meidän todellinen seikkailu, vaellus kohti Everestiä. Ja seuraavat pari päivää ollaan vielä täällä Kathmandussa ja katsotaan, että varmasti tosiaan kaikki on valmiina. Mitäs Sanne, sun päivä on mennyt tänään? No päivä on mennyt ihan kivasti, eli me ollaan tänään paljon kävelty tuolla Tamelilla, eli tässä Kathmandun keskustassa ja tehty vähän hintavertailuja. Eli huomenna pitäisi sitten tehdä viimeiset hankinnat täältä sitten Kathmandusta. Ja sitten me ollaan tänään kiinnitetty kaikki meidän sponsoreiden varustelokot. Eli ne on nyt sitten kaikki varusteista ja huomenna sitten tuutte näkemään sitten enemmän mihin kaikkeen me ollaan niitä saatu kiinnitettyä. Kävit sä hieronnassakin? Joo, kävin ja terveisiä muuten Jannelle sinne Turkkiin. Seuratkaa toki meidän etenemistä näiltä sivuilta. Päivittäin matskua tulee niin kuin näette.